Vitun dorka. Painu helvettiin. Kahna. Saatana, nyt saatana nulikka painu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon suvisprinttiin? Sehän ois taas viikonloppuna, lauantai taisi olla, joo. Minäkin joskus... Kiitoksia ja tervetuloa uudelle. Haista vittu! Vitun dorka! Haista vittu! Painu vittu, saatana! Haista vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Onpa hieno sormi. Vitun dorka. Onpa hieno... Vitun mulkku. Sehän kyllä... Mene vittuu. Sehän kyllä... Painu vittuu, saatana. Sehän kyllä... Mene säkin kotiis. Haista... Vitun mulkku. Haista... Mene vittuu. Heitä... Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Painu helvettiin. Vitun onpa hieno dorka. Sormi. Halu... Painu onpa hieno sormi. Vitun dorka. Haista poika... Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. Me vittu. Heitä ihtes. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vitun mulkku. Heitä ihtes. Vitun mulkku. Haista vittu. Tervetuloa te... Ei kun sinä kanssa vaan olitkin.
Ja niin perkele, pitääkö minun jotta maksuakin sinulle? Yeah.